Moi. Tänään mä näytän, miten mä tein peruukin mun uudelle nukelle. Mä halusin siihen peruukkiin ruskean juurikasvun, joten ajattelin käyttää tätä Dailonin ruskeaa kangasväriä. Ja vaikka näissä kuvissa näyttää sujuvan tämän värjääminen oikein hyvin, niin tuo väri ei sovellu synteettisille kuiduille. Ja tuo lanka on 100% akryylilankaa, eli synteettistä kuitua, joten kävi sitten niin, että se väri ei jäänyt yhtään kiinni tuohon lankaan. Joten päätin vaihtaa metodiani ja menin vaan suoraan harjaamaan tätä lankaa. Eli tosiaan kun teet peruukkia langasta, sinun pitää käyttää 100% akryylilankaa, muut langat ei sovellu tähän. Ensiksi sä harjaat tuon langan lemmikkikarstalla tuollaiseksi, no melko suoraksi, se jää vähän kiharaksi, mutta se suoristetaan sitten myöhemmin. Kun lanka on kokonaan harjattu auki, se suoristetaan hiusten suoristusraudalla. En osaa sanoa noista asteista, että kuinka kuumalla tuo rauta pitää olla, mutta älkää käyttäkö liian kuumaa, muuten tuo lanka sulaa, koska se on oikeastaan muovia. Seuraavaksi mä tarvitsin uuden keinon, että millä mä saan tuohon peruukkiin sen halutun juurikasvun ja kokeilin sitten tekstiilitussia. Tein sille paljon testejä, koska halusin olla 100% varma, ettei toi väri lähde leviämään, mutta valitettavasti se leviää, kun hiukset ovat märkiä. Mutta kuten videosta näkyy, halusin olla uhkarohkea ja käyttää joka tapauksessa tuota tekstiilitussia. Mut sit mä panikoin ja mä lähdin suoraan liimaamaan noita, koska mä ajattelin, että ehkä mun kannattaa värittää ne hiukset vasta liimaamisen jälkeen. Ja tässä nyt sitten värjäysosa kakkonen. Mä yritin kaikenlaisia kikkoja saada tota väriä pysymään, koska mä en halua, että se leviää nuken kasvoihin. Yritin parhaani mukaan kiinnittää tota väriä kuumalla suoristusraudalla noihin hiuksiin. Lähdin tekemään peruukkipohjaa, mut mun kameralla oli muita ideoita ja se jostain syystä tolleen tipahti, mutta ehkä se ei haittaa. Tästä näkee kumminkin vielä, että mitä mä teen. Eli ensin suojasin nuken pään muovikelmulla ja piti leikata reijät noille korville, mutta suojaamisen jälkeen laitoin ohuen kankaan ja kuminauhan, että kangas pysyy paikoillaan. Ja suoristan tuon kankaan parhaani mukaan, että tuosta peruukkipohjasta tulee mahdollisimman tasainen. Ja tähän kankaaseenkin leikkasin reijät korville. Sitten levitin liimaa koko kankaalle. Liimana oikeastaan käy mikä tahansa valkoinen tai läpinäkyvä liima. Itse käytän kangasliimaa, koska se kestää vettä. Kun kangas on täysin kuiva, se voidaan ottaa pois tuosta päästä ja sitten leikata ylimääräiset kankaat pois. Ja vaikka mä tossa hetki sitten mainitsin, että mä käytin kangasliimaa, koska se on veden kestävä, niin oikeastaan mä en meinaa tätä peruukkia laittaa veteen ihan vaan sen takia, koska mä pelkään, että se kangastussi leviää. Joten periaatteessa mun ei olisi tarvinnut käyttää veden kestävää liimaa, mutta meni jo. Se nyt on muutenkin kestävää liimaa, joten ehkä se oli ihan ok. Ja sit mä lähdin liimaamaan noita hiuksia tuohon peruukkipohjaan ja mä aluksi käytin tuollaista maali-liimasekoitusta. Mä olin siis laittanut tuohon ruskeaa maalia, koska mä ajattelin, että se voisi näyttää hyvältä, mutta
Huomasin, että se ei pysy yhtä hyvin kuin pelkkä liima itsessään, joten mä vaihdoin sitten lopuksi pelkästään liimaan. Ja tässä muutamat pätkät vielä tuosta keskeneräisestä peruukista. Mä en nähtävästi kuvannut ollenkaan, miten mä stylasin ton peruukin, mutta oikeastaan mä vaan leikkasin vähän noita etuhiuksia lyhyemmäksi, että noi korvat näkyy paremmin ja no, en mä oikeastaan sit mitään muuta tehnytkään. Ja älkää kattoko noita silmiä, niistä tulee sitten video myöhemmin, eli katsokaa se video mieluummin. Mutta tämä video alkaa olemaan tässä. Kiitos kun katsoit ja toivottavasti tästä oli apua tai toivottavasti pidit. Me nähdään pian seuraavassa videossa.